Esimerkiksi lähtö päättää Toto 65 aloittaa Toto 4 duon avaus. Kohdemarkkinointi Uikkanen lähtöryhmä alemiversille 2000 metriä pois numero 8 Ranch Juanita. Lopsiu Toto 65 spelet sista avdeling Toto 4 och dagens duo första strukko numero 8. Lähtö Toto liikkeellä starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4. Enrico Larentaa vauhdilla liikkeelle hakee kärkipaikan kirjoituksen laukka 2 Invantaccio, se on kiito laukalla. Mennään ensimmäiseen kaarteen, sen 3 Checkwar Point tulee kärkihevosen tuntumassa 1 Undera del Nord johtavan kantaan. Hylätään 2 Invantaccio, Samuli Innanen pitkä laukka. Hylätään 2. Sieltä 5 laukka ensimmäiseen kaarteen, sen 6 Zatopek Hosso. Kärkipaikka on vaihtunut, 3 Checkwar Point kärjessä, 4 Enrico Larenta seuraa, 1 Undera del Nord kolmas sisällä. Toista rataa taivalta ensimmäisenä Fedra Club numero 12, 11 avaus puolikassa. 7. lähtö Toto 65 päätös on meneillään. Siellä on 4. sisällä 5 Boggy Wolf, 5. sisällä 7 Cheat Sheet ja porukan päättää sisärataa pitkin 2 Invantaccio. Kaksi Invantaccio juoksu on hylätty alun laukan takia. Siellä kertaa kolmatta ravirytmiinsä löytänyt numero 6 Zatopek Hosse on jo kärjen rinnalla kolmannella, kun kaarrutaan etu suoraan 3 rinnan tullaan. 3 Jaguar Point, 12 Fedra Club ja 6 Zatopek Hosse ja 1000 metriä tälle troikalle 15.520,5 oli toinen puolikas. Nyt 6 Zatopek Hosse ja prässäämään kärkihevosta. Numero 2 Invantaccio, Samuli Innanen juoksu on hylätty. Tallikaarteeseen mennään 900 metriä matkaa maaliin johtavan takana 5 Enrico Larenta, toisessa ulkona 12 Fedra Club, kolmas ulkona 7 Cheat Sheet, kolmas ulkona 9 Shadoom, siellä on kolmas sisällä 1 Undera del Nord, 4 ulkona 10 Beyoncé, 5 ulkona 11 Beyoncé, 4 ulkona oli 10 Nero di Kirifalco. Kärjessä sen sijaan jatkaa 3 Jaguar Point ja sen nimiin 3 puolikkaan väliajaksi saadaan 15,5. Nyt iskee vahvasti kirja 9 Shadoom. Se on edennyt jo kärkihevosen rinnalle, kun toisella väsyy. Numero 6 Zatopek Hossen taakse jää 12 Fedra Club -pussiin. Kärjessä jatkaa 3 Jaguar Point. 9 Shadoom heittää haastetta. Toiseen ulos nostaa Enrico Larenta numero 4 ja kolmanteen ulos 1 Undera del Nord. Ollaan kaartumassa hetken kuluttua loppu suoralle 9 Shadoom hankkii yliotteen kärkihevosesta. 4 Enrico Larenta seuraa sitä. 3 Jaguar Point on sisällä. Loppu suoraan tullaan. 9 Shadoom johtaa. 4 Enrico Larenta olisi suurilta ja Toto 65 peli lähestyy metri metriltä. 9 Shadoom vastaa. 4 Enrico Larenta on saanut siivet selkään ja kiri ykköseksi. Shadoom 2, Jaguar Point 3, 4 Enrico Larenta. Lähdössä 7, päätöspuolikas aikaan 15.5. Nyt käynnistyy ravien viimeinen verryttelyaika. Lähtö 8, esittelyyn aikaa 8 minuuttia. Otta minuuttar till defilering, lop otta. Lähdön 7 voittajaksi vahvistetaan numero 4 Enrico Larenta, voittotulos 15.7.
Enrico Larenta ei ole ehkä ollut ihan siinä aivan elämänsä parhaassa kunnossa, mitä viime aikoina kuin, että mihin olisi kykyjä, mutta mites Karvinäläinen, mitä ennakkotietoja sulla oli hevosen päivän kunnosta, kun kyyti hyppäsit? No ei mitään, että vanhoilla ohjeilla, että rohkeasti, mutta yltiöpäisesti. Ne ohjeet näköjään, jos niitä noudatit, niin hyvin meni. Kuvaile tuota loppukirjaa. No loppujen lopuksi niin tuli aika varmastikin ohi, että se suoraan alussa tuntuu, että menee helpomminkin, mutta sitten se hetki aikaa, ehkä vähän tuossa rinnalla seurustelin, mutta meni sitten kyllä aika varmasti ohi. Onnittelut kuskilla, mutta kysymys vielä valmentajalta Henna Heikkilältä. Kuinka paljon sinua yllätti? Pelaajat yllättyivät, yllätytkö sinä tästä voitosta? No kyllä se oli ihan täys yllätys. Mutta aivan ilmiömäinen kiri, toki hyvän juoksun jälkeen, mutta kuitenkin sieltä irtosi. Miten oot laittanut hevosen sellaiseen lyöntiin, että tuollainen rakettivaihe vielä löytyy? En tiedä kyllä, mitä nyt on tapahtunut. Ehkä jyväset heilahti päässä kohilleen taas pitkästä aikaa. Hyvä näin, lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Kohta seremoniakehää astelee lähdön 7 voittaja. Markkinointi Uikkasen lahjoittama loimi yllään numero 4 juossut 5-vuotias ruuda Enrico Larenta. Hevosen kasvattaja, omistaja, valmentaja on Henna Heikkilä.